Tensorem sosiaalinen hälytys toimitetaan kotiisi ja mukana on kaikki tarvittava, jotta voit aloittaa heti. Pakkaus sisältää uusi sosiaalinen herätyskellosi, pitkä johto, jossa on magneettiliitin helppoa latausta varten. Adapter kirkkaat käyttöohjeet käsikirja, jossa näytetään kaikki toiminnot. Tässä on kaikki, mitä boksin mukana tulee. Alusta alkaen turvallinen kello on käyttövalmis. Käynnistääksesi paina ja pidä hälytyspainiketta painettuna, kunnes näytölle tulee Sensorem Lokki. Mukana toimitetaan 2 käyttöohjetta. 1 hoitajille ja 1 toimintoja varten. QR-koodin avulla pääset suoraan sovellukseen. Siellä käyttöohjeet ovat helposti saatavilla. Voit myös ladata Sensorem-sovelluksen Google Play-sovelluskaupasta. Rekisteröi uusi käyttäjä. Täytä puhelinnumero ja kellon tunnus. On tärkeää sallia push-ilmoitukset sovelluksessa. Nyt kaikki on valmista käyttöä varten.